Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kylläpä kuuluu, niin perkele hyvä! Jaha, ja sehän on perjantai. Perjantai, sulle pitkä perjantai. Katsotaanpa tästä kaappakassia. Tuolla on nyt... Mä nyt helvettiin siitä! Perkele! Elää kuvittelekaan, että nyt tänne tulla. No! Uskoppa nyt! Juhlamokko. Tumma paahto. Broilerin hernekeittoa. Palavilihaa hernekeittoa. Tonni kalaa. Vittu ketsuppia. Ja perinteiset kolme purkkia punaista maitoa. Se on tuo punainen maito, niin se on paras maito. Jokuhan sillä sanoo, että vettä sop hanasta. No niin, suopi, mutta punaista maitoa ei se ole kuin kaaposta. Meillä täällä sitten. Bruno! Uskoppa nyt perkele, et varmaan tule tänne nyt. Täällä meidän ihmiset on herkkujen herkku. Katsokaa mitä täällä on. Tässä sitä on kuule herkkujen herkkua. Ai kun on hyvää. Tämä on 5/5. Tätä kun syöpi, niin jaksaa nussi. 10 € oli tämä filee. Paskatukan pihassa on myyjä. Mutta on sen arvosta kyllä. Kyllä tästä 10 silloin tällä maksaa. Annettakö me mustele murjanille tuosta. Katsokaa tuota keskittynyttä ilmettä. Mustan murjanin nenää. Haistaa herkkua. Kujen herkon. Sinne uppos. No mikä sillä tuossa haessa? Haessako sillä koira pillu? Pilluko haessa? Onpa makketa hajuja. No niin. Sieltä se merkkas tuli nyt. Sinähän tiedät Bruno Pissillä taidetta, sinä olet kuin Picasso, saatana. Sinä olet kuin koirien Picasso. No kohtahan ne on MM-kisat. 1.5. Ja kova on tuo lohko loppu, siinä on USA, Slovakia, Venäjä. No sittenhän siinä on Tansko, Norjo, Valko-Venäjätä. 1.5. heti ensimmäinen peli USA:ta vastaan. Täällä sitten puolessa kuussa 16. päivä, 17. päivä on sitten se perinteinen kevät vitutus. Vitutus, kun ollaan joko finaalissa tai sitten tuossa pudotuspeleissä ja hävittää, että... Mutta katsottahan, siinähän tuo näkyy tuossa, että minkälaiset kinkerit sieltä tullut. No terve, mitä kuuluu, saatana! Ensi viikolla mulle tullut sitä stuntpaikki. Pyörän suon tuossa tiistaina varmaan tänne ja... Ajellaan sitten vähän fillarilla vedetään tossa. Pitäisikö meidän rakentaa semmonen pikku koppa niinku lapsilla on, että taas Brunolle sinne omaan semmonen mökki. Niin. Mutta hän kysytty nyt paljon mielipiteitä, kun netissähän nyt on paljon keskustelua just näistä ulkomaalaisten tekemistä rikouksista. Sun muista, niin niissäkinhän on monne junnan porukkata, mutta tietysti semmoset, jotka siellä rupeaa rötöksiä tekemään ja näin, niin ne pitäisi ampua kuuraketilla sinne, mistä ne on tullutkin. Joten ne minusta vaan tuntuu, että ne ei semmoista lakia ikinä laita, että ne takaisin joutuisi lähtemään, mistä ne on tullut. Itse asiassa niitä aika paljonkin tapahtunut, niitä ulkomaalaisten tekemiä rikoksia viime aikoina, ja eilen niin katsoin se yhden videon, mikä on netissä, kun sinne tullut joku talibani sinne ravintolla ja
ruppasi sitä ravintolatyöntekijätä naista uhkailemaan ja huorittelemaan ja näin, niin jotenkin niin niitä pitäisi profiloida, niin kuin, että mistä maasta niistä otetaan tänne ylipiä, että mistä niitä otetaan. Että kun tunnustaa, että jotkut on niistä valaamina kuin hellan koukkuja näistä ulkomaalaisista, että ne käy kuin hellan koukut kuumina. Kuumina jo ihan valaamis, että johtuuko se siitä, kun ne tulloo jotkut semmoista maassa, missä on sottoja, ne on tappamista ja sottoa nähnyt pienestä pitää, niin johtuuko se siitä sitten, että se on siellä verissä. Joten niin sinne aivoihin iskostunut semmonen, että sitä näin toimittaa, mutta en tiedä, vaikkei sanno. Onhan se Iisalmessakin, olko ne turkkilaisia vai mitä ne on ollut. Eivät saanut paarisen jolta tytöltä pillua, niin ne sitten pietti potkia sen tuohon torille. Torille hakata sen tytön ja näin pois, että onhan niitä. Kyllähän näitä on, sattuu aina. Ja itselläkin on niinku kokemusta näistä sen verran, että paarissa olin kerran, niin itse asiassa tämä on tapahtunut 2 kertaa. Tässä ketjussa on ennen aina leijonakoru, aika iso leijonaroikku, niin ensimmäisen kerran siihen tuli joku talibani tuli siihen ja se kysyi multa, että ootko sinä rasisti. Mutta en ole, että mitenkä niin. No, että kun sulla on tuo leijona, mä sanoin, no vittu mekka, että se sanoo sitä, että minä olen rasisti saatana. No se jäi siihen, mutta sitten toisen kerran, se ei sanonut mitään, mutta kun se sanoi, että sinä olet rasisti, ja se repäs multa tämän korun kaalasta, helvetti. Sen näki tosi sitten portsari, että se lähti kyllä kuin leppäkeihäs sieltä paarista, että se huuti sinä matkan lakki sitten kaikille, että kaikki on rasisteja ja näin. Ja on sitten se rasistikortti on toinen, minkä ne vettää, että mutta jotain nyt tuntuu, että ne jotkut on niin aggressiivisia ja valaamisia, että niinku tuossakin, että se tuli ja repäs multa korun kaalasta sanomatta mitään muuta, että kun minä olen rasisti pelkän korun takia, niin niillä joilla on valaamisia niin hirveitä asenneongelmia, että ei ne pitäisi profiiloja jotain niin ennen kuin nyt tänne piästettä, että mitä siitä on tulossa, mutta eipä ne se asia etten mitään tiedä.